tänä mä halusin puhua näistä henkilöistä, a.k.a. YouTuben ärsyttävin kakharallon. Henkilössä on pari asiaa, joka kiehuttaa verta. Sitten mä kysyin siltä vielä, että haluatko tehdä video yhdessä. Sano ei, niin mä päätin tehdä tämän videon. Niin se on vähän niinku video yhdessä, tiiäks? You know what I mean? Niin. Ensinnäkin se tyyli, miten se nauraa. Niinku, musta tuntuu, että se kuolee. Se niinku kirjaimellisesti kuolee, kun se nauraa. Tai ainakin musta tuntuu niin. Ja sitten tällaista. Ja te ette tiedäkään, mitä se syö aamupalaksi. Lol. Se syö. Jep. Se syö voileipää ja vettä. Yksi voileipä ja vettä. Kaksi puoleiden voileipä, vaan yksi niinku yhdestä puolesta. Se on vähän vaikea selittää. Ja sitten se miten se kävelee, se ei ole normaalia ihmisen juttu. Ihmiset ei kävele tolla lailla. Kuka kävelee tolla? Niinku, kuka pomppii, kun kävelee samaan aikaan? Se on vähän disgusting. Ja sit se, miten se juoksee, man, Jesus Christ. Se juoksutyyli on uskomaton. Se niinku, kun se juoksee, sä niinku luulet, että traktori on tulossa sua päin. Jos sä et väistä, sä oot kuolemaan, kannattaa väistää, ei siinä voida minne. Nyt oli siellä yksi hyvä juttu, siellä oli tää jätkeisin uona. Se on varmaan se paras juttu, mitä sen kanavassa on, mut muuta ei ollut oikein. Joo, jos te ette tiennyt, tää niinku, tää eräs henkilö, Alun Mashieks, on mun sisko. Joten tää oli vähän niinku semmonen pilaversio, mut video siitä. Niin alueella, jos sä oot kattomassa tätä, älä ota liian tosissasi, siinä on enemmän. Niin kuin aina, ensi videossa me nähdään. Mä roustan ehkä silloinkin jonkun muu. Ehkä Time for Lepinin tai Edu the Gamerin aika. Joo, moro.